mieleen tässä just, että silloin kun me ollaan niinku ruvettu seurustelemaan, niin molemmat on jo tehnyt niinku näitä töitä, töitä, niin sulla ei varmaan ollut silloin kuosit niin vahvana, että se on voinut ehkä tulla muuta niin kuin se juttu niin kuin sun duuneihin. Ja mulla sitten taas on ollut enimmäkseen esittävää, että mulle sitten taas tommonen niin kuin abstrakti on niin kuin tullut varmasti sulta. Nämä jutut, mitä mä teen, niin mä toivon, että mä voisin viedä mun tatuoimistakin siihen, enemmän siihen suuntaan. Jos katsoo mun teoksia niin kuin vuosien varrelta, niin kyllä tai aina se vähän kehittyy. Ja jos mä teen paperille jotain, sit mä voin tehdä ihan just mitä, miltä musta tuntuu. Sit mun on hirveen vaikea päästä jollekin tekemään tatuointia, että mä nyt vaan päätän, että tästä tulee tämmönen. Nyt kun mä mietin just vaikka vertaan näitä meidän teoksia, niin Aken teoksissa ehkä tapahtuu enemmän kuin mulla, että mulla on niinku rauhallisempi ja esillepanokin on täällä, että täällä on kauheasti nähtävää tässä ekassa huoneessa ja sitten toiseen huoneeseen, niin se onkin jotenkin tommonen vaalea ja väliä ja ilmaava sillä lailla. Mä oon tämän näyttelyyn tosiaan tehnyt ihan uusin materiaaleilla ja tekniikoilla, että tein, niin kuin, otin posliinin ikään kuin paperiksi ja aloin sille piirtämään ja sitten lähtenyt pois sieltä omalta alueelta. Ja sitten lisännyt niihin tekstiiliä ja tekstiili on sitten taas mulle tuttu materiaali. Mulla on niin kuin joku tietynlainen mielikuva, joka varmaan niin kuin peilaan silleen, että mitä mun omat vanhemmat vaikka ajattelee tatuoinneista, niin tää on aika kaukana siitä ajatuksesta ja että ne on aina jotain tietynlaista. Sitä, että tatuointikin voi olla just niin muuta kuin joku silleen ankkuri. Sillä ajatuksella voisi katsoa ainakin näitä akenteita, että siellä voi tehdä todella, että se ihmisen iho voi olla silleen kanvas, niin kuin täällä näkee.